Eetu huomenna ketterä vastassa ja päästään pelaamaan heitä vastaan back-to-back-pelit, millä mieli lähdetään niin? Ei mitään, hyvillä mieli. Et eilen oli ihan hyvä esitys Forssassa, mutta tiedetään, että sieltä tulee kova nippu vastaan, että pitää olla kaikkea peli päällä, että saadaan voitot raavittua. No missä mennään tällä hetkellä pelaamisen kanssa? Tuossa on nyt 3 hyvää voittoa tullut putkeen. No ihan hyvin, hyvällä mallilla. Eilen pelattiin oikeastaan 50 minuuttia hyvin, että lähdetään jatkaan huomenna noita hyviä asioita. No, sä oot pelannut äärimmäisen hyvin tässä pre-seasonilla ja tuntuu, että itseluottamusta riittää ja kehitystä on tullut. Miltä on oma pelaaminen tuntunut? No ei ihan hyvältä, että kiva on taas pelata ja katsoa, että mihin suuntaan tämä juna lähtee tässä puksuttaa. No minkälainen fiilis tuolla kopissa, kuinka paljon odottaa jo niitä pelejä, että ruvetaan pelaa pisteestä? Ei, tosi hyvä fiilis on jengissä, että kyllä se sarjaa vastaan jo vähän odotellaan, mutta pelataan arenapelit nyt tästä kunnialla pois. No minkälaisen kiekko antaa sä lupaat näihin 2 peliin? No ei, pitäisi olla aika semmoinen suoraviivainen ja maalihalukas, että niitä yritetään painottaa. Kiitos. Kiitos.